No niin, tervetuloa Sommaroi, Norja. Tänään olisi tarkoitus lähteä ajelemaan Tromssan suuntaan. Täältä ollaan täällä pari päivää oltu lomailuhommissa. Maisemat ihan nätit. Nyt onneksi saatiin tämmönen vähän aurinkoisempi keli tänne näin, niin lähdetään ajelemaan Tromssan suuntaan. Tuosta tulee 55 kilometriä matkaa ajelen pohjoisen puolesta reittejä. Katsotaan miltä se rupeaa siinä näyttää. Tervetuloa mukaan. Pölimän näköistä rantaa. Huhhuh. Huhhuh. Joo, 55 kilsaa Tromssaan matkaa ja hyvä yrittää sillä reippaasti lähteä liikenteeseen, niin meni heti ei nyt puoli tuntia, 20 minuuttia, että sai vähän kuvattua tässä näin, kun eihän tässä pysty olemaan kuvaamatta. Kattokaa nyt. Kyllä kelepaa. Mä en ole ihan varma, miten nämä valosysteemit täällä toimiiko. Kai nämä pyörillekin toimii jollain tavalla. Vihreitä tuli, mutta katsotaan tuleeko sieltä autoja vastaan. Toivottavasti ei tule. Oikealla taitaa olla niin Senjan saaristo tai saari. Jaha, nyt saatiin autokin. Pitäisikö mun vähän pysähtyä niin. Ei tule ongelmaa. En taida jäädä kyllä kalalle tähän. Hyvä alamäki, eilen ajettiin tästä, niin lensi repusta sadesuoja tonne, joka vähän yllättäen ei löytynyt enää. Tää voisi olla ihan tyylikästä paikka talvellakin tulla, kun täällä ei tarvitse tää vesi kauheasti jäätyä, niin varmaan hienon näköinen paikka. Toivottavasti täällä ei kauheasti ole väkeä. 600 metrin tunneli, tää on ainut tunneli tässä välillä, niin josko me tästä selvittis. Joo, älkää ajako pimeään tunneliin ilman valoja ja ilman heijastusliivejä. Tällainen niin lessons learn, niin olisin tuohon voinut nappia painaa tuollakaan sitten pyöräilijä tunnelissa, mutta meillä on siis keppaniikki, niin enpä painanut. Ei se mitään. Homma jatkuu. Joo, piti vaihtaa vähän erilaista pusakkaa kuin mun 12 € Lidlin keltainen pusakka alkoi käymään vähän
kuumaksi. Joo. Mutta mukavasti menee muuten matkaan jo. Tämmönen sopiva pikkutuuli, mutta ei liikaa. Mikäs täällä on ajellessa? Nyt on mennyt 21 kilometriä. Taitaa loppua matka käsiin tällä kertaa. Vajaa 30 kilometriä ajeltu ja tässä näyttää olevan paljon porukkaa pysähtyneenä. Tässä nyt sitten jotain kalamiehiä, niin käynpä tässä vähän pyörähtää. Ei ainakaan siinä näy kalaa, mutta saattaapa siitä tullakin. Joo, sit pitäisi lähteä polkeen. Tuossa on 200 metriä nousua, mutta ei se nyt paha ole. Paha ole sinänsä mennä. Täällähän mulla vaimo ajeli tossa Teslalla edeltä tonne Tromssaan. Mä pääsin sitten pyörällä ajelemaan. Onpa kirkasta vettä muuten. Joo, Tesla-campingia on vähän harrastettu tässä. Tosin saldo on, että 1 Tesla-yö ja 2 hotelliyötä, mutta on kai sekin Tesla-campingia. Tarkoitus olisi seuraavat yöt kuitenkin Teslassa nukuskella sitten vielä lisää. Joo, mutta nyt alkaa tämä nousuosasto tästä näin. Ja katsoo, olisiko tossa joku paikka, missä viittis kuvailla vähän ilmastakin miltä näyttää. Hyvältä sen maastakin näyttää kyllä tämä homma. Pistin tommosen 4 euron taustapeilin tähän alle, joka nyt ei tästä näy, mutta tällä ison tien varressa voi vähän kurkkia taaksepäin välilläkin, tarvitsee selkää tai niskaa kääntää, niin se on ollut ihan hyvä. Ei sitä kyllä kehtaa koko aikaa pitää, mutta niin siinäpä se nyt on. Onpa hieno. Ei kyllä varmaan siihen kameraan erotu, mutta tosi makeet vuoret. Kyllä täällä vaan kestää ajella.
vähän pysähtyä dronella kuvailen tässä, kun tämmönen hyvä aukea paikka ja tommonen joki tossa. Aika hienoa paikkaa tämmösien vuorten keskellä täällä ajella menemään. Nyt on 33 kilsaa ajellut ja nousualue vasta 117 tuolta alhaalta, eli varmaan semmonen 80 metriä vielä nousee tämä tie, ei paha. Sitten siellä on älyttömän jyrkkä lasku sinne Tromsan suuntaan, varmaan joku 50 saa hulauttaa menemään siellä. Vois melkein sanoa, että tällä reitillä on tullut yhtä paljon pyöräilijöitä vastaan kuin autoja, että aika suosittu tuntuu olevan tämä pätkä. Osa näistä teistä on kyllä semmosia, että näissä on aika tykit nopeudet, että välillä on 80 niin tämmöisellä tiellä joka jotain nyt ei hyvä, että uskaltaisi ajaa 80. Joo, mukava reitti oli. Ei ollut paljon autoja tossa, että ihan kiva oli ajella. Nyt suunta on Tromsan XXL, jossa pitäisi olla matkakumppani odottamassa. Joo, toivottavasti pääsee tuon alamäen ehjänä. Siinä varmaan tulee aika tykit vauhdit, mutta eiköhän sitä pääse. Ei muuta kuin menoksi. No nyt on pitkä alamäki kyllä. Huijakka. Pikkasen piti painaa jarrua, kun tuli autoa vastaan, ettei lennä huitsin kuikka. Ja taas on aika tykkiä alamäkeä kyllä. Vauhtia, ja sitten melkoinen tuuli vielä, niin ei auta kaatua tämmöisessä vauhdissa. Jaa, täälläkin näköjään voi poroja köpötellä vastaan keskellä Tromsaa. No nyt ihan keskellä on, mutta joo, mikä ettei. Matkaa vielä 12 kilometriä. Nyt tässä voi olla vähän enemmän jo liikennettäkin ja pitää mennä se yhden ison sillan yli. Jossa muistaakseni oli kyllä pyöräkaista erikseen. No niin, 12 kilometriä vielä matkaa jäljellä ja täällä alkoi tulee jo ihan niinku pyörätietä. Että taitaa päästä Tromsaan asti. Joo, nopeasti tuli kyllä tuolta määltä alas 50 töräytteli. Niin oli vähän niinku liiankin kova vauhti omaan makuun. Mutta joo, kelpaa. Joo, mulla on näitä laukkuja tälle reissulle ehkä pikkasen monta matkassa, mutta mulla on täällä 2 dronea kyydissä. Isompi drone on tuolla peräporkkanassa, joka mahtuu sinne ihan hyvin. Ja en tiedä näkyykö tässä, mutta mulla on sitten tuossa laatikossa on tuo pienempi. Ja ne toimii tuolla samalla ohjaimella, niin ei nyt hirveästi tilaa vie niin pääsee kuvailemaan. Tuossa on sitten jotain vaatetta mukana aivan liikaa, mutta onpa nyt kuitenkin se paljon paino.
Vertaa siihen, kun tuolla näytti norjalaiset mummot ajelevan, niillä oli yksi vesipullo mukana ja mulla on puoli omaisuutta, mutta tämmöistä tämä nyt välillä on. Kauhean pitkään ei tarvinnut ajaa, kun täällähän päästään ohittamaan kaikki autot, koska taas on porot lähtenyt liikenteeseen. Näinhän me tästä ohi mennään. Noin. Taas tuli porot eteen. Päästääköhän nää nyt vai mitähän nää tekee? Tää oli vähän ujo kaveri tämä. Onpa seuraava. No niin, tää ei oo paha. Tää on vähän niinkö tutumpi tyyppi. Terve. Tervepä terve. Joo, tuolla näkyy tuo silta oikealla, mistä kohta mennään yli. No piti äsken pysähtyä, kun tuossa vasemmassa polkimessa tuntuu vähän niinkö klappia, mutta taitaa olla vaan poli, ettei toi kampio irti, kun niitähän tuossa sähköpyörissä aina välillä irtoilee, mutta siinä on pieni klappi tuossa polkimessa, pitää varmaan joskus jaksaa katsoa, jos sille tekisi jotain tai vaihtaisi. Mutta eiköhän sillä vielä pääse. 4 kilometriä on vielä matkaa, niin Jaahas. Tää mapsi kyllä näyttää ihan päin B:tä nää kaikki, että miten tällä pitäisi ajaa, mutta tänne vaikka täällä. Jaa, tän takia se näytti, että se tämmönen koroke. Hyvin siitä pääsee. Joo, täällä on hyvä oma reitti, niin ei hätää. Joku tuulivaroitus siinä näköjään on, mutta ei tää nyt niin paljon taida tulla. Ei muuta kuin työnnetään ylös ja lasketaan alaspäin. No niin, kyllähän tässä päälle päästiin. Pannaan vaan kamera vähän ylemmäs, ei sitä kyllä paljon taida se enempää näkyä. Joo, Jyrkkälinmäki, katsotaan. 56 metriä merenpinnan yläpuolella. Korkea on silta. Ei muuta kuin alas. Jaa, siellä lähtee lentokonekin justiin. Katsotaanpa saadaanko kuvaa siitä. Tai totta kai me saadaan. Tassin kone törähtää ilmoille. No niin. Sieltä se lähtee. Mennä kamerassa aika pieneksi, mutta tyylikkäästipä se lähtee. No niin, täällähän alkaa matka tulla päätöksen eessä, näkyy Tromsön XXL. Kiitoksia kun jaksoit katsoa videota. Lähtekää tällä ajaa, jos kiinnostaa. Tässä ja katsoa, että mistä se
meidän auto. Kiitoksia ja seuraavaan videoon. Moi moi! Täältähän se löytyy. Upea parkkeeraus vielä. Vaimolta pitää kyllä antaa ihan kehuja. Hyvä, seuraava video. Moi moi!